Elikkäs esittelyssä olisi meillä Picokin uusi akkurunkonaulain. Ihan uusinta hottia. Ja mä kerron muutaman jutun, mitkä tässä on merkittävästi parempia kuin edeltäjämallissa. Eli ensimmäisenä tärkeimpänä se on 10% keveämpi kuin vanha. Eli tämän paino on noin 3,7 kiloa. Tosi siro käteenpasseli runko on tämä. Ja sitten niitä parannuksia vielä niin lipas on tässä uudessa pyssyssä alumiinia. Vanhassa oli muovia, tämä alumiinilipas, naulat huilaa hyvin siellä. Sitten painelmasäiliö täällä koneen sisällä, sen tiivistyksiä on, tai se säiliö on kokonaan uusittu ja sen tiivistyksiä on parannettu merkittävästi. Ja myöskin soveltuu vähän hätäisemmällekin timpurille, eli 2,8 naulaa sekunnissa lähtee tästä pyssystä ulos. Hei! Paras asia jäi kertomatta tästä pyssystä. Meillä on tässä konetarvikkeella aivan huikea kampanja tästä pyssystä. 699 sisältää arvonlisäveron ja multivolttiakut ja laturi kaapon päälle tähän pyssyyn.